Moro! Mä oon Sammanlahti tässä tulee muutama sananen perussuomalaisten Mika Niikon isänmaallisuudesta, tai pikemminkin sen puutteesta. Nimittäin tänä aamuna Mika Niikko äh, loihe lausumahan Twitterissä, että Macronin tai jonkun muun pitäisi astua julkisuuteen ja sanoa, että Ukraina ei liity NATOon. Muutoin neuvottelut ei onnistuneet Venäjän näkökulmasta ja seuraukset on karmivat. Eikö lännestä löydy yhtä viisasta päämiestä, joka Venäjän tuntee? Ja tää lausuntohan on suomettuneisuudessaan niin karmivan typerä, että vähän vaikea keksiä sanoja, mutta läpi se, se joka tapauksessa on, ja erityisen vakavan tästä asiasta tekee se, että Mika Niikko sattuu olemaan ulkoasian valiokunnan puheenjohtaja. Hän tämän valiokunnan puheenjohtajana saa käyttöönsä myös toisinaan salaista tietoa. Ja, ja niin kuin kaikki ikävä kyllä tietää menneisyydestä, niin Niikko on kunnostautunut niin Kiinan kommunistisen puolueen kuin nyt ilmeisesti sitten Putinin diktatuurin etujen ajajana täällä Suomessa. Ja, ja se on positio, joka, joka ulkoasian valiokunnan puheenjohtajalle ei missään tapauksessa sovi. Ja pelkästään tämä lausunto... Öö, on omiaan omalla tavallaan horjuttamaan Euroopan turvallisuuspoliittista tilannetta, kuten me kaikki tiedämme Venäjä. Tällä hetkellä miehittää Ukrainan krimiä ja valmistautuu miehittämään Ukrainaa. Ainakin kasaa jatkuvasti joukkoja sinne, sinne tuota Ukrainan rajalle. Ja, ja Ajatuksena se, että, että NATO ja, ja Länsimaat yhdessä tuumin ilmoittas, että Ukraina on suljettu äh, tämän puolustusyhteistyön ulkopuolelle. Se tarkoittaa sitä, että Venäjä ottaa maailmanpolitiikassa erävoiton ja Ukraina, länsimaat siis uhraa Ukrainan, jotta Venäjä ei ää, ainakin näennäisesti ää, uhkaisi enää Eurooppaa. Jokainen totta kai tietää maailmanhistoriasta, että liennytyspolitiikka ei auta diktaattorien kanssa. Liennytyspolitiikkaa kokeiltiin natsien kanssa, äh, Stalinin neuvostoliiton kanssa ja, ja joka kerta se liennytys johti siihen, että nämä hirmuvallat otti vaan entistä isomman palasen ilman, äh, ilman taistelua ja, ja samaa yrittää nyt tällä hetkellä Venäjä. Se on ottanut Krimin, se yrittää ottaa Ukrainaan, se on ottanut Valko-Venäjän ja nyt se vielä vaati Natolta äh, tätä vanhaa etupiiriä jaottelua, joka siis tarkoittaa sitä, jos, jos Niikko tässä ä, omassa agendassaan onnistuu, niin pahimmillaan tilanne on se, että niin Suomi, Ukraina kuin muutkin Naton kuulumattomat vanhat Itä-Euroopan maat ää, niin sanotusti jää Venäjän asettaman rautaesiripun taakse ja se tarkoittaa silloin niin sanotusti rajoittamattomia nautintaoikeuksia Venäjälle näihin uusiin satelliitteihinsa. Ja tämä on ei pelkästään Ukrainan ä, turvallisuuspolitiikan ja, ja sisäisen ja ulkoisen turvallisuuden kannalta täysin katastrofaalinen tilanne, mutta myös Suomen kohdalla. Suomen itsenäisyys olisi suoraan vaakalaudalla jos länsimaat yksinkertaisesti jättää Suomen puolustusyhteistyö ulkopuolelle ja antaa Venäjälle täydet nautintaoikeudet äh, tuota, Suomen alueisiin ja Suomen itsenäisyyteen. Ja mä viittasin tuossa siihen että mitä aikaisemmin on tapahtunut niin, niin vuonna 2020 MOT selvitti että kiinalaiset on maksanut äh, niikon matkoja ja yhteydet näihin kiinalaisiin järjestöihin on äh, epäiltyä ja tiedettyä laajemmat. Ja, ja tuolla on Niikko veto siihen, että, et, et, no, ei mikään valtio hänen matkojaan maksanut ja että, että et, nämä matkat maksaneet järjestöt ilmoittaa nettisivuillaan olevansa ei-valtiollinen toimija. Mutta äh, kannattaa lukea enemmän ja luulla vähemmän, ainakin Niikon, nimittäin Kiinassa ei ole semmoisia äh, tuota, järjestöjä, jotka kertoo nettisivuillaan toimivansa kommunistisen puolueen Kiinan hallituksen ja Maan yhteisön yhdistäjänä, jotka eivät olisi täysin Kiinan kommunistisen puolueen käsikassaroita. Kiinassa ei yksinkertaisesti ole sellaista vapautta kuin täällä länsimaissa, että meillä voi olla valtiosta riippumattomia kansalaisjärjestöjä, jotka operoi kuitenkin verrattain lähellä, lähellä valtiovaltaa. Käytännössä kaikki tämmöiset äh, järjestöt on Kiinan kommunistisen puolueen äh, myyriä ja, ja jos Nikko on niin tyhmä, että kuvittelee tällaisten järjestöjen olevan jotenkin irti äh, kommunistisesta puolueesta, niin, niin tota, hänen paikkansa äh, kansanedustajana on jo, jo täysin kyseenalainen, mutta varsinkin hänen paikkansa ulkoasian valiokunnan äh, puheenjohtajana on aivan äärimmäisen kyseenalainen ja pitäisi lakkauttaa saman tien. No tämä Niikon toiminta on ä, sitten johtanut myöhemmin tiettyihin seuraamuksiin, ja tällä hetkellä, no oikeastaan vuoden, vuoden 2009 syyskuussa, ä, anteeksi, 2021 syyskuussa ä, Ilta-Sanomat uutisoi, että Mika Niikko ei saanut etukäteistietoja USA ja Venäjän komentajien tapaamisesta, joka tapahtui Helsingissä, ja siihen on syynsä, koska tällaisen ihmisen ei ikävä kyllä voi luottaa, joka joka pelaa Kiinan kommunistisen puolueen pussin jopa varsin avoimesti. On ihan selvää, että ulkoasian valiokunta on mikä niin johdolla tippunut ulkoasian hoitamisen ja, ja turvallisuuspoliittisen, ää, tai turvallisuuspoliittisten asioiden hoitamisen ää, aallonharjalta, ja, ja ikävä kyllä Niikko itse jarruttaa tämän ä, valiokunnan toimintaa tällä omalla, omalla tuota, itädiktaattorien hännystelyllä ja liehittelyllä. Ja, ja tuota, samasta asiasta ä, Timo Haapala, eli sitä Arkadia Iltasanomissa, niin ä, kirjoitti. Kirjoitti kolumnia ja, ja tuota, vahvisti vain sen, mitä jo aikaisemmin tiedettiin, eli ulkoasian valiokunta on, mikä on niin johdolla tiputettu kaikista tärkeistä päätöksenteosta ulkopuolelle, koska ei voida luottaa siihen, että, että valiokunnan puheenjohtaja pelaisi Suomen pussiin, eikä esimerkiksi Kiinan tai, tai tuota, Putinin diktatuurin pussiin. Mut. Semmoista. Mä toivoisin nyt, että, että erityisesti perussuomalaiset, jotka on niin kovasti profiloituneet isänmaallisena toimijana ja, ja Suomen kansan etujen ja kansalaisten etujen ajajana ja niin edespäin ja niin edespäin, niin tekis nyt tälle asialle vihdoin jotakin, koska on ollut perussuomalaisten puheenjohtajistolta aika vaikeaa saada minkäänlaista kommenttia siihen, että, että heidän riveissään toimii tämmöinen itädiktatuurien, minun mielestä varsin selkeä myyrä tällä hetkellä ja, ja Putinin diktatuurin ja Kiinan kommunistisen puolueen etujen ajaja täällä, täällä niin sanotusti linjojen takana ja jopa meidän instituutiossamme. Mutta jos puolueen puheenjohto edelleen vaikenee eikä mitään, mitään tuota tälle asialle tehdä, niin siinä voi sitten jokainen ehkä vetää omia johtopäätöksiä. Mutta tämän pidemmittä puhetta täältä tähän, me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.